Jees, tervehdys vaan arvoisa kansakunta ja kuten tiedätte, mä oon lähiaikoina aika paljon valittanut tästä lämän rekisteröintiongelmasta sekä siitä, että mulla tulee shotit ikään kuin delayllä tai niin kuin, että jos pelissä alkuna näyttää, että se shotti menee äijästä läpi niin kuin mä mun haulikolla ja vaikka pari haulia osuu äijään, se ei rekisteröi lämää, mutta mä katson sen replaystä, niin siellä se näyttää, että se shotti on mukaan mennyt ohi. Ja mä annan teille nyt esimerkki, eli mulla on nyt tallenne pelistä, mitä tää näytti mun kuvaruudulla, ja sitten mä annan teille replayin tämän jälkeen, ja voitte itse sitten päätellä, tai mitä mieltä olette asiasta. Jos teillä on ollut sama ongelmaa, mä tiedän, aika harvinainen ongelma, jos teillä on ollut sama ongelmaa, niin olisi kiva tietää, auttako jollain se, että vaihtaa internetyhteyttä, koska mä esim. Just siltasin yhteyteni, kuten mitä mulle sanottiin Soneralta, että se voisi auttaa, mutta se ei ottanut ongelmaa yhtään, eli katsotaan tää klippi nyt. Tää on hidastettu, ne äänet on vähän mitä on, laitetaan pienemmällä. Eli tää on nyt hidastettuna sen takia, että näette sen viimeisen shotin. Kuten tossa näette, että ihan selvästi eka shotti ampuu ja haulit menee äijästä läpi. Lämä ei tuu mihinkään. Sitten tää rekisteröi tää toinen shotti. Tää näyttää replaystä ihan samalta. Ja sitten kattokaa tää viimeinen shotti. Nää haulit menee selvästi tosta äijästä läpi. Tässä näin. Päästä meni kaksi shottia läpi, katsotaan vielä. Kuten näette tossa, vitsi kun tää kuva vähän. Siihen selvästi osuu hauleja tohon näin ja tosta menee päästä läpi hauleja. Mut ei tule lämää. Tää ei ainakaan rekisteröi. Eli kuten näette tässä, eka shotti, se ampu, mut se ei rekisteröinyt lämää. Toinen shotti, sen se rekisteröi mitään ongelmaa, ja kolmas shotti taas, meni yksi tai kaksi haulia äijän päästä läpi, mutta ei missään lämää. Eli ne haulit meni selvästi äijän päästä läpi. Ja sitten katsotaan replaystä sama kuva, sama tilanne. Katsotaan sekin hidastettuna. Kaskella taas tästä vähän noin. Ja sitten, elikkäs, tässä näette eka shotti. Ei ikinä edes tuu replayissä. Tämän mukaan mä en ikinä ampunut ekaa shottia, kuten näette. Ei ikinä ampunut sitä shottia. Sitten tässä toisessa ei ole mitään ongelmaa. Se tekee se 92, mitä se tekee 93. Tää oli ihan niinku siinä nauhalla. Se tää vika shotti. Niin kattokaa miten selkeästi näkyy, että nämä panokset menee ohi. Ne menee tonne vasemmalle ihan heittämällä, kuten näkyy. Siinä muun kuvaruudussa mulla on crosshairi keskellä äijää ja ainakin kaksi niistä hauleista meni sen päästä läpi. Ripleissä näyttää ihan eriltä tää tilanne. Ja nyt mä haluaisin vaan tietää, onko teillä tätä samaa ongelmaa? Jos jollain teistä on, niin olisi kiva tietää, mikä teillä tähän auttoi, vai pitäisikö mun vaan suorilta yrittää vaihtaa internetyhteyttä ja sekään ei väkisin fiksaa tää ongelmaa. Esimerkiksi mä soitin tänään niin tonne Soneralle ja siellä joku ammattilainen sanoi, että mun pitää sillata yhteys ja sen pitäisi fiksata mun ongelma. Tää on ensimmäinen peli sen siltauksen jälkeen. Että minkään palomuurin tai virustornitohjelman ei pitäisi vaikuttaa tähän niin kuin, että mulla tulisi sen takia tämän ongelmia. Tai internetyhteyttä, jota mä en saa yhteyttä tästä syystä kunnolla. Mä siltasin yhteyden ja tää on eka matsi. Ekasta matsista pikkuklippi. Ja mä en enää tiedä mitä mä teen. Mun ainoa vaihtoehto on ehkä niin kuin vaihtaa se internetyhteys. Mutta mä en tiedä ottaako sekään. Tässä on vielä tää eka shotti, kuten näette. Tää on se eka shotti, mikä ei koskaan tullut kopelissa. Näin. Ja ainakin puolet hauleista osuu äijää. Sitten sama replayissä. Replayissa sama shotti näyttää täältä. Mä en tiedä. Mutta kumminkin, olisi kiva tietää, jos ollaan... Mä en oikeasti enää löydä motivaatio pelata peliä ennen kuin mä löydän tähän fiksauksen. Jos teillä on tähän fiksaus, kertokaa ihmeessä. Olisi tosi kiva löytää tähän fiksaus, koska mä en oikeasti löydä motivaatiota pelata peliä ennen kun tää ongelma fiksaantuu. Ja en mä tiedä, voi olla, että mä otan lisää tämmöitä samanlaisia klippejä. Tää mulle vaan pisti silmään tosta matsista. Mä itse asiassa vielä voitin tän matsin. Että en mä sen takia suolainen, kuten näette. Tossa en näet tapoita jostain syystä, kumminkin voitin tän matsin vielä. Ja kaikkea, mä en oo sen takia suolainen.
vaan mä olisin vaan antaa teille nyt oikeasti klipin todisteen, millainen tämä mun ongelma on. Laittakaa ihmisessä kommenttia ja toivottavasti ensi video on positiivisissa merkeissä. Jees, heipä hei.